Tuntuu, että auto liikkuu, mutta ei oikeesti. Niinpä. Tää sieltä takana. Ainoa osa linnun kokosta on jo lähtenyt. Vielä jäi jotain pieniä tahroja. Kenelle sinä meinaat lähettää se video? En tiedä. Mä oon kuvaamassa. Mitähän nyt tulee? Nyt tulee suihkutetta. Kädet vähän. Meillä yhden kerran tästä tuli onnelma. Eli nyt tulee takaisin. Varmasti ehkä lähetän tänne Eetulle tai Nuutille. Onpas täällä lämmintä. Nyt tulee saippua. En tiedä, tuleeko sittenhän yläharjat ja sitten nuo sivuharjat. Varmasti ehkä nyt tulee ne. Joo. Arvasin. Kohta tulee sen niinku se, mitä juttu se yläharja tekee. Kiva, kun sä tulit minulle autopesukaveriksi. Joo. Ehkä sit... En tiedä mitä tulee seuraavaksi. Ne tulee takaisin. Tää on kiva, kun tästä niin kun näkee tästä peilistä vähän mitä tapahtuu. Joo.
enää linnunkakkaa. Ei ainakaan ikkunoissa. Tiedätkö, kun minua ällötti, kun siis minulla oli tässä kuljettajan puolen ikkunassa lähellä oven kahvaa, niin oli linnunkakkaa, niin minä vahingosti, etkä koskin siihen. Okei. Siis en nyt vaan tossa aamupäivällä, kun me olin minä menin käymään Tokmannilla. Niin sit kun minä kävin Tokmannilla... Okei, nyt tulee puhallus. Vähän niinku semmoista vahaa on sellaista, että se sitten vaha auttaa siihen, että sit se lika ei tartu niin hyvin kiinni siihen autoon. Joo. Nyt varsinkin tälleen kesällä, kun jos ulkona on kuuma, niin auton noi pellit menee hirveän kuumaksi. Ja sit niinku jotkut linnunkakaat, ne hirmu herkästi palaa kiinni siihen. Saattaa tehdä ruostetta sitten, jos se pääsee syövyttämään se kakka sitä auton maalipintaa. Elikkä tää vielä jatkuu. Joo, tässä on varmaan, onkohan nämä nyt vahaukset. Sitten kun äiti tosiaan otti semmoisen vahauksen vielä. Se on vähän semmoista hoitoainetta tai semmoista, että se niinku auttaa, että sitten ei tartu niin hyvin. Kato miten kiiltää toi auto. Näkyy tuolta peileistä, miten hyvin kiiltää. Vieläks tulee harjat? Jahas, toka kerta. No, tässä nyt on kaikki mahdolliset, kun äiti otti kyllä niin perusteellisen pesun, että en oo... En muista, onko me ikinä ottanut kaikkein kalleinta pesua. Nyt minä ajattelin, kun tää oli niin kauheeta. Taas tuo yläharja tekee toi jutun. Ja sieltä taas ne tulee takaisin. Jokohan nyt kuivaista. Ei, vieläkin tulee. Vielä sadevaa juttu. Vaan tämmönen sadejuttu vielä ja sitten kuivaus. No nyt. Nyt tulee kuivaus. No niin, tää se on vikakohta. Kuivaa ton veden pois tuolta.
Joo. Joo. Tuleeko vielä vai loppuuko? Ei, kyllä se loppuu, kun nuo aukeaa nuo ovet. Okei. Nyt meni nuo nuolet. Noin siinä se Noin. meni. Tää Semmonen. oli. Ootas.